Noniin, moi. Hei. Käsittelyssä Idols ja Voice of Finland. Suoreen lähetyksen analysointi. Sauli saa kuunnella. Terästä, tää lähtee virallisesti. mutta sä sanoit, että, tai siis niin, me puhuttiin viimeksi, että pitää kertoa, millaista siellä on livenä, niin siis todellakin nyt vaan siis lyhyesti sanon, on kirjoittanut jo kaiken blogiinkin, mutta siis onhan se Voice of Finland nyt siis ihan älyttömän huikea, siis livenä tehty TV-show niin, kun, niin mun mielestä hienoimpia, mitä Suomessa on tehty. Ja no ehkä tämä johtuu myös siitä, että mä oon Idolsissa siis istunut siis niin kauan, kun sitä on vaan tehty, 5-6 vuotta, niin mä oon jo niin tottunutkin, että kaikki näyttää jo vähän samalta, mutta onhan se niinku sen Peacock-teatterin lavasta ja kaikki tila on pienempi ja kaikki on sellaista vanhaa, ja, mutta tietysti siinä sitten tässä pääsit jotenkin lähemmäs niitä laulajia, että on siinä omatkin hyvät puolensa, mutta siellä Voicessa on hyvä meininki, siellä on niinku tiedätkö ne tuomaritkin heitteillä kaikkia läppää siellä välillä, tai valmentajat, niin yleisölle ja kaikkea sellaista. Uusi formaatti kumminkin, niin varmasti kiinnostaa enemmän ja näin. Niinpä. Ja siellä oli hyvä meininki. Niin kyllä se välittyy siis TV-stäkin, että on se niinku paljon makeammin tehty se show ja se koko no se esitys en, niinku, ja kaikki mitä siellä on. Niinku, mun mielestä siihen on panostettu paljon, paljon enemmän ja, ja se niinku välittyy katsojille ihan niinku selkeästi. Se on totta. Mutta sanotaan näin, että molemmissa on hyvät sekä huonot puolet. Se on totta. Mutta Idolsissa mua niinku jäi kiinnostaan se, koska tänä vuonna ensimmäistä kertaa mä en nähnyt niillä juontajilla promptereita. Että ne niinku puhuu niinku vaan niistä lapuista. Idolsissa? Joo. Siis mä olin yllättynyt, koska niin on joka vuosi aikaisemmin ollut, niin onko se niinku joku säästökysymys? Koska sitten esimerkiksi Voicessa, niin siellä on Axel Smithillä on joka paikassa eri kameroissa kaikissa ne tekstit, mistä se lukee, niin kuin mitä seuraavaksi tapahtuu. Niin, ja siellä oli muutenkin jotenkin valtavasti niitä kameroita. Mä en tiedä, mistä tämä johtuu, mutta jotenkin se Idols on vähän kotikutoisemmin tehty, semmoista vähän niin kuin, Mutta sitten taas siellä oli tehty uusia semmoisia hienoja systeemejä sinne sivuille, semmoiset useammat pienet telkkariruudut ja muuta, että vähän saatiin näyttämään isommalta ja hienommalta. Et oli se, olisin niinku omat viehätyksessä, mutta kun sitten taas vaan, kun ne laulajat on niin huonoja, siis kun ne oli oikein. Niin, mutta mun pakko sanoa siitä, että mä en halua yhtään niinku arvostaa näitä niinku juonta enää, mutta siis kun se ei vaati, se pitäisi jotenkin saa siihen Niina enemmän sellaista niinku läppää ja tällaista, että kun se menee vähän tönköksi. Mm. Niin, mä edelleen, se varmaan johtuu siitä, että niitä on kaksi, kun niillä ei oikein selkeätä roolia. Mä en tiedä. Mutta mutta siis mä jatkan nyt tätä Idols-kommenttia, niin koska ei nämä nyt kaikki laulajat nyt niin huonoja ole, mutta jos mä vertaan niitä niin kuin siihen Idols, mistä mä puhun? Idolsin siis laulajat ei ole, niin kuin, ei ne nyt todellakaan mitään törkeä huonoja, mutta verrattuna Voiceen, niin, niin siis se ero on vaan huikea. Siis siinä mielessä, että kun ei pelkästään ehkä lauluja, niin moni laulaa ihan hyvin siinä Idolsissa, mutta kun sitten se kokonaisuus, niiltä puuttuu se lava-esiintyminen. Siis se on ihan oikeasti niin totaalisen lapsen kengissä. Siis jollain Susannalla esimerkiksi. Eikä mä niin kuin kovin monen muunkaan esiintymisestä ole mitenkään, että vau. Wow. Siis se Diandra vetää hyvin. Mun mielestä tämä Didi olisi suoraan niin kuin voisi siirtää tästä Idolsista tänne Voiceen. Kyllä, se on ainut jo, jolla on niin kuin koko paketti hanskassa. Että äänen lisäksi esiintymisvarmuus, esiintymistaito, halu, se näkyy siitä se halu esiintyä. Semmoinen niin kuin varmuus, just niin. Semmoinen, että mä voin luottaa, että aina kun se tulee esiin, niin se vetää hyvän shown. Mutta kaikissa muissa mä joudun aina vähän jännittää etukäteen, että miten tämä nyt menee. Ja aina kun siltä kysytäänkin jotain ja näin, niin silloin musta ihanasti aina sana hallus noin niin kuin nuoreksi. Niin on. Se näin, että osaa niin kuin aina vastaa silleen kivasti ja hyvin. Ja sit sellainen niin kuin ja se on iloinen ihminen. Mm. On, ja on, on. Ja se, on. Joka niin kuin mun mielestä nostetaan hirveästi niin kuin pisteitä niin kuin kilpailijassa, jos siitä huokuu niin kuin katsojille sellainen iloisuus ja niin kuin tämmöinen näin. Että kuka jaksaa katsoa sellaista niin kuin, että se Susannakin on tosi hyvä näin, mutta kun se on niin, ei hymy irtoa ja näin, niin se on vähän sellainen, että se laulaa tosi hyvin ja näin, mutta sitten siitä tulee semmoinen, että Se on ihan totta, koska siis kun mä kävin Voicessa haastattelemaan niitä ihmisiä, niin okei, Saara Aalto on lukunottamatta, joka puhkesi ihan valtavaan itkuun siinä, koska se oli niin se jotenkin shokissa niistä tuomareiden palautteista, koska se on selkeästi täydellisyyden tavoitteena, niin se ei pystynyt jotenkin ymmärtämään sitä, että se saikin niin huonoa palautetta ihan mun mielestä turhasta, koska se teki jotain tosi erilaista ja uutta, niin se oli ihan hyväkin, mutta ei ehkä paras sille. Mutta joka tapauksessa se fiilis siellä on tosi hyvä, siis kaikki Mikko Heränen ja Kim Koskinen ja kaikki, niin oli niin kuin tosi iloisella tuulella ja niin kuin jutteli kaikkea näin. Sitten sä menet sinne Idolsiin, niin sitten sieltä mulla tulee ensimmäisenä vastaan Arttu, joka on mulle sillä, että mä en kyllä yhtään tykännyt, mitä te sanoitte siinä tutkassa viimeksi musta. Mitä me ollaan sanottu? Okei, hyvä.
se oli aivan. Siis että terkkuja vaan Arttu sulle, että kiitos palautteesta. Nyt on otettu vastaan otettu ja kerrottu täälläkin. Anteeksi, pyyntö lähti täältä. En mä hirveästi, että me ollaan kyllä varmasti katsottu se ja oltu sitä mieltä, mitä me ollaan ja näin. Ja se on meidän mielipide ja yleensä kun kilpailu lähtee, niin ihmisistä saa olla mieltä. Juuri näin ja tämän minä sanoin myös Artulle. Varmasti riittää kannattajia siellä. Ja siis jos me kritisoidaan Arttua, niin me kritisoitiin oikeasti sitä, että se oli valinnut Pohjois-Karjala-biisin ja kosiskelee sillä niitä Pohjois-Karjala-tyyppejä. Ja siitä se oli niin tuohtunut. Miksi ihminen tuohtuu? Eikö se tarkoita silloin sitä, että se osuu vähän johonkin oikeaan kohtaan? Koska sitten se itse jatkoi sitä lausetta näin. No, kyllä mua itsekin ja sen jälkeen vitutti, että mä olin valinnut sen biisin. Eli siis, jos me sanotaan sulle siitä asiasta, joka sua itteekin ärsyttää, niin mites me nyt sitten ollaan niinku ärsyttäviä, koska me ollaan vaan sanottu se, me ollaan samaa mieltä sun kanssa loppupeleissä itse asiassa. Ja siis sanotaan, että kun se on kumminkin tuo varmoin joukossa, että se pääsee aina niin kuin ensimmäisten joukossa sinne niin kuin, siis tässä äänestyksessä ja näin, niin siis... Mutta just semmoinen iloisuus puuttu siltäkin siitä. Niin kuin, ja sitten sitä mä olin sanomassa, että totta kai ihmiset saa olla niin kuin jotain mieltä noissa, niin kuin, että joku Pohjois-Karjala-biisi, jota ei nyt jaksa Erkkikä kuunnella oikeasti. No kuka sitä jaksaa kuunnella? Tämä on hyvä, että suomeksi laulaa näin, mutta sekin, että en mä voi rupea mitään Arttuka tässä niinku kehumaan laulajana ihan hirveästi, koska se ei kumminkaan mun mielestä on aika tavallinen niinku laulaja. On. Siis se niinku tavallinen suomalainen pulliainen, joka nyt ehkä voisi laulaa karaokeissa jonkun iskelmäbiisiä. Näin. Siis semmoinen, että en vaan huomaa. Moikka Arttu! En nyt taas mä menen sinne. Jo kiitti vaan, kun sanoitte mua. Niin. Mä teen sitten ihan siis... Ei, mutta sä oot ihan oikeassa, mä oon ihan samaa mieltä siitä. Mutta jos mä huomasin mitään semmoista niin kuin erityistä talenttia kuin lavaesiintymisessä ja sen äänessä, se ei tee mitään spesiaalia, niin en mä rupea haukkuu ihmiseen, mutta en mä voi myöskin sitä ylistää kehua ihan hirveästi. Hei, kyllä mä oon tästä samaa mieltä siinä suhteessa, että ihan oikeasti kun mä istun siellä, niin kyllä mä nyt joka vuosi mun mittari on se, että jos mun ihokarvat nousee pystyyn, niin sit mä oon niin kuin, että hei vau, tässä on hyvä. Niin kuin Artunkin kohdalla mä koko ajan niin kuin yritin, mä istuin eturivissä, mä ajattelin, että nyt mä niin kuin, että tästä pystyy niin kuin nyt tuntemaan sen väreilyn kaiken, jos sitä on. Niin kuin ei tuu niin kuin mitään, mä niin kuin oikein yritän ammeta sitä, että tulee nyt jotain, niin ei. Kun mä haluaisin tykätä siitä, koska näköjään sillä on paljon faneja, mutta ei, mä en vaan saa siihen sitä tunnetta, koska musta tuntuu koko ajan, että se niin kuin niinku, se on vähän sellainen myrtsi siellä lavalla, sitten se on vain sen totinen toljokka, joka lauleskelee, ja sen lavaesiintyminen, siinä ei ole mitään, siinä sen takia se laittaa istumaan, kun sillä ei ole tarpeeksi mitään semmoista lavaesiintymistä taitoja, ja niinku, ei siinä ole semmoista niinku, mitään. Se on ihan kivan näköinen kaveri, mutta tarvitsisi vähän enemmän, ja siitä mä olen, niinku, että tämä nyt meni niinku pelkäksi Arttu-tutkaksi niin, nyt, just näin. Niin pitää nyt antaa vähän kehojakin siitä, että mitäkö mä olin edes sanomassa? No, annettiin kehuja. Tässä tuli ne kehut sitten. Ei, mutta kivan näköinen tyyli ja näin. Ja siitä piti antaa niin kuin kumminkin, vaikka nyt laulukin tämän Pohjois-Karjalan, mikä nyt niin, ei ole muu ja Katri lempibiisi. Niin, mutta se, että et pidä kumminkin se suomalainen linja, että et laulat niitä suomalaisia kappaleita. Ja se pitäisi niin oikeasti, nyt pitäisi saada sellainen niin kuin kategoria, että kaikki on pakko laulaa suomeksi. Tiirilaulu lausuu tosi hyvin englantia, mutta sitten niin kuin, siellä on tosi monta. Ja Susanna laulaa hyvin englanniksi mun mielestä. Niin ja se veti sen biisin, mikä oli mun mielestä ihan älyttömän hyvä. Että mä melkein tykkäsin siitä biisistä kaikkein eniten. Niin mäkin, niin jos sitä vaan kuuntelin, kunhan ei kattonut. Mun olisi niin kylmät väreet, että se vetää, se on niin hieno soundi. Se oli makea. Oikeasti. Special. Semmoinen niinku, se erottuu tosi hyvin joukosta. Niinku sanotaan Didi ja se Susanna, no ne on varmaan mun tämänhetkiset lempparit siinä sitten. Mm. Mutta se, että siellä on niin monta ihmistä, ketkä ei osaa hirveän hyvin lausua sitä englantia, kun Tiinakin. Tai osaa lausua näin, mutta se on semmoista suomi-englantia. Ja sitten se on niinku tosi tönkkö kuunneltavaa, että et mieluummin sitten, että jos ei tule se artikulointi oikein, niin laulaisi sitten suomeksi. Mä en ainakaan pystyisi itse ikinä laulaa englanniksi yhtään mitään, kun mulle tulisi ihan semmoinen, niin kuin, tiedätkö? Niin mä tiedän. Ja sitten esimerkiksi niin. Tiina, mä tykkään siitä. Musta siinä on tosi kiva semmoinen, niin kuin just se positiivisuus. Sen takia mä tykkään siitä. Ja joo. Sitten Torstenkin, mutta kun ne kummatkin, ne kumpikaan ei laula englanniksi kovin hyvin. Mun mielestä niiden pitäisi ehdottomasti laulaa suomeksi. Ja muutenkin Torstenin pitäisi laulaa suomeksi, koska silloin kaikki fanit on teinejä, teinityttöjä. Ne kirku sielläkin nyt siellä studiossa ja Torstenä, nimmari, nimmari.
niin sitten tota, se pitäisi ehdottomasti laulaa suomeksi, ihan ehdottomasti. Ja Laura Voutilainen sanoi mulle hyvin selvästi sen ohjelman jälkeen, että näiden tyyppien pitäisi kaikkia laulaa suomeksi, ja mä oon saanut tästä nyt jo paljon eriäviä mielipiteitä blogissakin, mutta Lauran mielipide on se, että Suomessa niin harva pystyy englanniksi levyttämään, että oikeasti suurin osa ihmisistä ne tekee levynsä suomeksi Suomessa. Joten nyt pitäisi näyttää ne suomenkieliset laulutaidot, niin ja sitten löytää sitä omaa tyyliä. Koska nämä tyypit vetää nyt niitä omia lempibiisejä, joita ne on lauleskellut ja lirrutellut tuolla kuule monta vuotta. Ja tietää laulamassa ne hyvin, joten totta kai ne valitsee sellaiset biisit nytte. Mutta niiden pitäisi valita oikeasti niitä biisejä, jotka olisi niinku rohkeita vetoja, joita ne ei ennen laulanut, mutta jotka niinku olisi niiden tyyliä enemmän. Että olisi siis suomea ja englantia. Mutta myös sitä sanoin, että pystyy niitä suomalaisiakin biisejä niinku muokkaamaan oman näköisiksi ja oman tyylisiksi. Sitä mä haluaisin nähdäkin, että se olisi niin mahtavaa, että joku tämmöinen suomalainen tämmöinen tavallinen biisi nostettaisiin jotenkin toisen lailla niin kuin esiin, ja saa siihenkin tehtyä niitä revityksiä tällaisia. Niin. Niin kuin Torstenkin olisi mahtava nähdä, se vetäisi jonkun suomalaisen tai tämmöisen jonkun biisin, tämmöisen hyvän hitin, ja tekisi siitä vähän oman näköisen. Ja näin, ja sitten mieluummin jotain, tiedätkö vaikka Apulan tai jotain ihan muuta, jotain niin kuin ei mitään. Biisin ihan kokonaan erinäköiseksi ja oman tyyliseksi, niin. Näin, koska sitten ne ottaa niin paljon aina malli niin kuin Amerikasta, että no miten nyt joku laulaa sen niin kuin näin, ja ottaa sieltä niitä maneereita ja näin, ja käyttää niitä samoin. Niin. Se olisi niin makea nähdä, että joku vetäisi suomeksi jonkun. Niin kuin. Ja sitten just jotain James Blunttia, kun sä voisit, kun mä oikeasti, sit mä ihmettelin niiden tuomareiden kommentteja, että niiden mielestä oli tosi hienoa, kun se on tällainen James Blunt-tyylinen niin kuin herkistelijä, lällykkä. Niin mä oon ihan toista mieltä, mun mielestä sen pitäisi vetää just joku ihan rockibiisi, jotain ihan muuta, että ei varsinkaan mitään Juha Tapioa nyt, ja muutenkin mua ärsyttää, kun Voicessa ja Idolsissa on liian samoja biisejä, että nyt niin kuin jotain ihan muuta, jotain niin kuin aivan siis jotain toista. Ja sitten sun pitäisi niin kuin oikeasti näyttää kokeilla kaikkea erilaista siellä, niin kuin joka erilainen. Niin mun mielestä Didikin tekee hyvin, että se niinku, siellä on joka kerta vähän niin kuin, no nyt voi taas ottaa jotain ihan erilaista. Ja sanotaan niin kuin Voicessakin se Saara Aalto, niin sitten kiva nähdä, niin kuin, että on ihan niin kuin, käydään ääripäin, että etsitään sitä niin kuin. Etsitään sitä nyt. Ja sitten voidaan. Sitten jos joka kerta sillä samalla tyylillä ja vähän semmoinen samanlainen biisi, niin sitten on vähän silleen, että Koska ei ole mitään yllätystä, nimenomaan. Mä en yllättynyt oikeastaan kertaakaan viimeksi kauheasti, koska kaikki veti aika lailla sitä samaa. Ja sitten mä olin aina siellä, taas tää. Niin mä just mietin, että kun se on liian turvallista, ne kuvittelee, että sit kun mä vedän tällä saman linjalla, millä mä oon ennenkin vetänyt, niin sit mä en tipu, koska kaikki on, mä oon ennenkin pysynyt tässä. Eihän se nyt sitä tarkoita, koska ihmiset just tykkää siitä uudistushalusta, ja että ne näkee sut erilaisina artisteina, että ne voi tehdä susta niin oman mielipiteensä, että ai sä olisit tällainen ja tällainen ja tällainen, monipuolinen. Artistin ylipäätään pitää olla monipuolinen, että sä voi vetää vaan hitaita tai vaan jotain rockia, tai että pitää niin kuin Kimmo Härmä Voicessa, niin vetää niin kuin vuorotellen kaikenlaista erilaista. Musta se on makeeta, ihmisen pitää, ja mä toivon esimerkiksi Mikko Herraselta tästä ensi kerralla ja muilta, nyt menee jo Voiceenkin, mutta siis niin kuin, että se monipuolisuus kaikilla näillä artisteilla, koska sen takia mun mielestä Saara Aalto oli siisti, se ainakin uskalsi. Se teki jotain, mikä ei ole sen aihealue, mikä ei ole sen vahvinta aluetta, ja silti se uskalsi, niin mun mielestä sen takia, kun siltä on sitä pyydetty ja vaadittu ja toivottu, niin sitten tuomarit tai ne valmentajat tyttää, että ihan niin kuin ei ole sun juttu. Niin minkä takia, kun se näkee siinä, että kerrankin joku uskaltaa poiketa omalta alueeltaan. Nimenomaan. Mulla oli hyvä esimerkiksi Idolsistakin siellä niin kuin menneestä Idolsista, että niin kuin Katri Ylanderkin, että miten se toi niin kuin esiin esimerkiksi Stellan pisteen tai Irinan ton kuurupiilon. Ne teki niistä ihan omalaiset versiot ja nehän nousi niin kuin ihan valtaviksi hiteiksi sen jälkeen. Ja mun mielestä tommosia suomalaisia biisejä, käyttäkää ja tehkää niistä vähän oman näköisiä ja näin, niin kuin ihan mahtavaa. Nimenomaan. Sit tulee ihan, mä oikeasti haluaisin nähdä Heikinkin vetämässä jotain suomenkielistä oikeasti jotain, niin kuin, ei rockia, koska sit kun se rupeaa huutaan sillä äänellään, niin mä haluaisin nähdä sen popparina, suomenkielisenä popparina, vetämässä jotain tosi makeata biisiä. Sitten se olisi vaikka joku Jukka-poika tai joku tämmöinen, joku Jukka. Hei, loistava, koska se on, Heikissä on paljon semmoista positiivisuutta, se väreilee positiivista esiintymistä, niin just jotain tollaista, jotain niin kuin vähän erilaista, se olisi itse asiassa loistava idea. Tiinalla ihan sama, mä haluaisin nähdä jotain, ja Niinalla, koska ne vetää kanssa nyt semmoista, ihan jotain muuta. Mä en sytyä nyt siihen Niinaan, mä en tiedä mikä siinä on, vaikka jonkun suomalaisen, jonkun kauniin biisin tai sitten jonkun vauhdikasta, en tiedä, mutta suomeksi. Ei vauhdikasta, ei, mä en näe. Ei vauhdikasta, Niina, rauhallinen suomeksi, kiitos. Ja sitten sellainen, että se voisi niinku
yhden biisin nyt vaan ihan siitä, kun se on vähän semmoinen rauhallinen ihminen. Mm. Ja mä tiedän, että tuosta niin pitäisi olla sitä lavashowta ja näin, mutta se olisi kiva niin yksi Niinallakin semmoinen biisi, että sillä tuotaisi joku penkki siihen, se saisi rauhan istua sinne, ei tarvitsisi huitoa käsillä yhtään mikään. Ja siinä laulaisi nätin jonkun suomalaisen biisin ja oikein niin käyttäisi sitä ääntä, koska silläkään mun mielestä ei, silläkin on se semmoinen, että se englannin kielen lausuminen on vähän uupuu, tai se, niin. Ja sitten kun ja sitten tämmönen kaiken ei, maailman nahkatakkilinja, niin ei kun ei, nyt niin kuin mennään ihan väärille, kun niillä on, ne saa itse vähän valita stailauksensa, niin ei niin kuin ei, et vaan siis nyt ihan oikeasti niin kuin sinne herkkyys sit Niinasta, koska siinä on se, eikä yritetäkään mitään rocki chicki pimun meininkiä siihen, nyt ei niin kuin ollenkaan. Se niin kuin meni ihan hakoteille nyt, koska se alkoi semmoisena, niin kuin, tiedätkö niin kuin just semmoisena maalaistyttömäisenä tarinana, niin ei tämä ei stailaus nyt sitä tarkoita, että sun täytyy koko persoona niin kuin muuttaa, vaan niin kuin tuoda siihen lisää sitä, mitä sä oot. Niin just se, että se, koska nyt selkeästi, kun niitä ei ole koulutettu tarpeeksi siellä lavaesiintymiseen, tai jos on, niin sitten ne ei vaan osaa sitä, että näillä tyypeillä nyt, ne on parempia lauleja kuin viime vuonna, mutta niillä ei ole sitä lavaesiintymistaitoa, ja siitähän ne nyt sitä tuomaritkin kritisoi, ja ne, jopa itse Sini, joka tippui nyt sen takia melkein varmuudella, kun se ei osannut lavaesiintymistä, niin sehän kritisoi sitä, että häntä ei opetettu tarpeeksi. Mä en sitten tiedä, mikä on totuus, vai eikö se vaan oppinut, vai onko sitä niitä sanottu jotenkin väärin, mä en tiedä. Mutta joka tapauksessa, jos ei niistä osaa, oli se syy mikä tahansa, ja kaikilla sitä ei vaan ole semmoista lavapresenssiä, niin nyt vaikka istumaan just paikoille, niin kuin sille Torstenille on nyt tehty jo monesti. Mutta kun sitten taas Torstenissa on mun mielestä lavaesiintymistä, niin miksi niin, ei sitä näytetä? Torsten olisi penkistä, niin. Niin. Ja sille enemmän liikkuu. Se on nuori jätkä ja hyvässä kunnossa varmasti, ja näin, niin. Ja semmoinen liikkuva ihminen, niin sille enemmän sitä niin kuin ehdottomasti. Niin mutta just Niina, niin nyt Niina laittaa ainakin siihen penkkiin istumaan ja laulaa joku kiva, ihana balladi. Ja se on kiva kyllä se Adele-tyyli, niin kuin, että mun mielestä sillä enemmän pois vaan sitten semmoista nahkaa, että älkää tehkö mitään rokkaria siitä kumminkaan. Mutta sekin, että mä toivon nyt, että ei Niina tai ketään siellä, niin kuin, vaikka niitä verrataan vähän Adeleen tälleen, niin ruven vetää mitä Adeleen biisee, koska Adele vetää niin hyvin, että siitä on vaikea vetää paremmaksi. Ja mä oon sitä mieltä, että ettekään sellaisia suomalaisia jotain biisejä, tai sitten olisiko ne sitten vaikka ulkomaalaisiakin, niin vähän sellaisia, että mitkä ei ole niin, tiiäksä, että älkää ei kannata valia mitään Adeleen, Celine Dion niin kuin, tai suomalaisia. Ja milloin niin kuin mieletön ääni. Onhan kaikilla laulajilla varmasti mieletön ääni, mutta sellainen, miten pystyisi niin kuin tekemään siitä biisistä vähän paremman. Niinpä. Ja siis kun just miettii, siis kun joku Like a Prayerkin, niin siis kun toi laulu, Susanna, niin sehän veti sen hyvin, mutta just kun sitten taas kun sen tietää, miten Madonna vetää sen lavalla, niin sitten kun pitäisi vähän niin kuin yrittää miettiä sitäkin, että jos vetää Madonna, niin kyllä pitää pystyä lava esiintymään. Se on kyllä totta, mutta mun mielestä sanotaan, että se laulo sen niin hyvin. Se laulo, se oli mieletön. Ja se oli muokannut. Niin mullakin. Ja mun mielestä se, sanotaan, että mulla tuli jopa sellainen olo, että no itse, että toi Susanna kyllä vetää tuon niin laulaa paremmin sen kuin Madonna itse. Niin, no melkein. Mutta hei, sitten mun on pakko sanoa vielä tästä Torstenista, että sen, koska sillä on paljon näitä faneja, niin kuin sanottua teinifaneja, niin kun mä mietin sitä Robinia, joka istui siellä Voice of Finlandissa, siellä studioyleisössä, niin kuin paljon kuulet, että pikkutytöt kipitti joka mainoskatkolla sinne ihan hulluna nimmareita. Sitten se oli täällä Sanomatalossa jakamassa nimmareita. Niin siis semmoinen niin kuin ryntäys. Niin, koska siinä on se iloisuus ja se reippaus, ja se on vähän niin kuin Justin Bieber. Niin semmoinen, niin kuin, tiedätkö, että siellä lavalla, niin mä haluaisin nyt nähdä se Torstenissa sen saman, koska se saa paljon tytöiltä fanikirjeitä, niin just sen semmoisen, tiedätkö, semmoisen niin kuin räiskyvän, eikä mitään, niin mä just tätä, että nyt vaan niin kuin lentoon siellä. Ja hei, sen se takia, on aina peimi siellä. Niin. Nyt mun on pakko sanoa sen takia Voicesta, että mun täytyy kehua Mikko Herrasta, että aivan mieletöntä, miten se vetää tuolla lavalla, vaikkei se kunnolla näe. Että siis ihan, siis oikeasti silloin, niin kuin näillä tyypeillä muutenkin tämä lava esiintyminen aika paljon hanskassa, no erityisesti niillä parhailla, esimerkiksi viime kerrasta, niin Saara Aalto ja Mikko Herranen ja Kim Koskinenkin kuulosti ainakin hyvänä siellä ja oli myös yleisön parhaita. Mutta totta kai niillä on kokemusta enemmän. No, sitten ei voi niinku verrata, mutta et siinä on niinku vaan, että näkee, että miten sitäkin on pitänyt harjoitella varmasti moneen. Mutta siellä on paljon sellaisia tyyppejä, joista niinku nyt ei edes muista, ketä siellä on kaikki mukana. Et tässä nähdään jo, että selkeästi nämä kolme esimerkiksi sieltä Voicestakin tulee nousemaan sinne loppua kohden. Siellä on nyt vähän sellaista välimaaston jengiä. Saa nähdä muuten, miten Taru Ratilaisen käy, että niinku, kun se on ihan viimeisellä raskaana, se pitäisi niin, se on jäänyt se, niin. Jes, mutta hei, nyt meillä on taas 20 minuuttia tiukkaa asiaa. Meillä oli tätä. Joo, ja kauheasti terkkuja kaikille Idols-finalisteille, että toivottavasti otatte nyt näistä vähän niin kuin vaarin näistä neuvoista. Tämä on siis parhaat. Me ollaan ne, joita kannattaa aina kuulla.
Mutta ei meille hirveän huonosti ole muina vuosinakaan mennyt. Kyllä me aika hyvin ollaan tiedetty, ketkä voittaa. Olisi kyllä niin siisti tässä itse, kun vetää joku tuommoinen. Tätähän voitte arvostella vaikka tuon Katrin paljon Annealla ollut vaan, että kuinka niin, hieno. Niin, totta. Se oli, siis mulla on niin et siinä oli justiin nämä ylä- ja alarekisteritkin siis niin kunnossa ja niin puhtaasti tuli sieltä, että Katrista vaan malliin. Jep. Sen oikein niin kuin vuosisadan laulaja. Siinä on kyllä oikein, että paraskin puhuja. Me mutta sunkaan luokkaan just CD sitten. Niin, siis joo, me tehdään semmoista hittiä kuule kohta, ettei niinku et on vähän verrattu metrinykoosia toiseksi, kun me ruvetaan niin räppää. Jes, jes. Hei, ja vähän diskotanssi sieltä, kun todellakin. Hissitanssin tanssista. Hissitanssit ja kaikki. Yes. No mut ei mitään. Hei. Hei. Hyviä viikonloppuja Voicea ja Idolsia ja jatketaan ensi viikolla. Yes. Hyvä. Moi. Moi. Ja onnittelut Saulille vielä kerran. Joo, kiitos.